Abi siz şey yapalım o zaman. Mark Bullock, man. Yeah. Right. Yeah. Get ready to our hand for two. Thank you.
puolis. Ei enää vitsi. Ei se ollut vitsi. Se oli muuten häkä. No vittu sä vieläkin turvon on ihan kummallisen näköinen. Niin sanon, että käyn ympärileikkauksessa viikko sitten. Kirjat tuntuu erittäin epäilyvältä.